BBC. Suoraa puhetta peleistä. Pikkuhiljaa huomaa aikuistamassa, kun tuossa viime viikolla kävin asepalveluksen terveystarkastuksessa. Helvetti. Sain onneksi B-paperit lähtäjällä vuoksi, niin saan kuoria perunoita, kun muut marssii johonkin kaukana. Ei pidä paikkaansa. Eikö? Ei. Se on kuule taistelun mielellä silti A-joukkoihin. Niin tottahan toki. Voi toki tää, se on nyt helppo leijua täällä näin, silti. Pitää kaiottaa totaali. Kyllä. Tosi mies. Vankilassa on Mä lupaan lähettää sulle kukkeja, jos meet vankilaan. Joo, pitää sen varmaan joulun tienolle päästä. Osalot vois tehdä semmosen niinku tämmösen omaiskäynnin, pistää vähän huulipunaa ja moppi päähän ja siinä sitten tuo kakku mukana, jossa on viila sisällä. Kyllä, siinä sitten mennään tähän kuuluisaan smushroomiin ja loput onkin sitten historiaa. Mun suosikki on Muumit laivalla. Hyvä valinta. Se on muuten hyvä peli. Hienoa. Mä muistan pelanneeni aika paljon talasten pelejä ja jotakin PS-sä tommosia. Ihan unohin jo, että siis sinänsähän ne Muumipelit muuten on point and clickia. Että ei helvetti sentään. Nehän on tosi hyviä. Onko siis niinku kunnon ääninäyttelijät? On. Siinä on ihan samat vai? Siis TV-ohjelma ääninäyttelijä. Tos siis tossa laivalla kulman tommosia äänestyksiä tosta Joo. Siinä oli vähän pienin budjetti, niin vaan hei, mut sitten jossain niissä siinä myöhemmissä osissa, niin niissä oli niinkö jotain ja silleen hei, Muumi, tule tänne! Onko budjetti noussut? On! Joo! Nehän oli suosittu, niin saatana, eikö ne oo pelannut? Meikä ainakin löytyy joku 3 niitä ainakin hyllyssä. No, nyt en ainakaan muista pelannut, niin on varmaan ollut niin hyviä, että niinku jäänyt silleen to mainstream! No niin iloista, mä muistan, että ne oli niin hienoja pelejä, että niitä ei pitänyt asentaa tota tietokoneelle, kun ne CD-tä toimi. Se jotakin mun mielestä sanoi jo jotain, että ne oli niin pieniä pelejä, että CD-tä toimi. Eikö vaadi diväksää tai mitään vastaan? Ei, se on jotenkin älytön. Eikö? Ei kai mun mielestä. Joo, tai siis kaveri kerran Muumipeliä pelas, niin ei kone pyörittänyt. just oli Päfäde pelannut aikaisemmin ja Muumipeli sitten jäi. Mut se on se uusi moottori, mitä ne käyttää varmaan, eiks se on se Unreal Pitonen. Crytekin uusi. Joo, siis sehän on testattu Muumipelillä. Oliko siinä Capture the Flagia tai Deathmatchia yhtään? Olo, tietenkin. Totta kai. Ja kalastus minipeli myös. Kaappaa Muumimamman laukku. Capture the Bag. Kyllä. Muumi FPS, tommonen verkkomonipeli, on sama huikee. Heiltä niillä viidakon ananaksilla ihmisiä päähän. Siis Muumiossa on periaatteessa klassitkin valmiina, koska siis Muumihan siis, tota, se olisi ihan perusklassi. Nuuskamurkkuna olisi tämmönen niinku enemmän Enginer-tyylinen, niinku joka paikan höylä. Pikku myös tämmönen niinku sniper-tyylinen nopee pikkelä. Siis koutti, niin. Niin, se olisi niinku valtava tommonen niinku universumi ammennettavana. Sitten kun on saanut killstreakkejä tarpeeksi, niin voi lähettää mörön matkaa. Niin, tai taikurin tai jotain vastaavaa. Ja Haisullekin sillä olisi joku hajupommeja ja muuta. Ja viinaa. Vettä sillä just se vettä viinaa ja sitten se olisi ihan sekaisin silleen perserkää. Siis se oli oikeesti, ootteko ne lukenut näitä, onko nyt Hesarissa näitä muumisarjakuvia? No siis se niitä Tove Janssoni itse tekevät, niissähän niinkö tota on vähän eri meininki. Niin, et se kasvattaa siellä tupakkaa ja tekee viinaa Haisulinkaan. Että se on, ihan, se on sitä oikeeta meininkiä. Salakuljetettua viskiä löytyy sieltä jostain kaikkea. Ihan hieno. Parasta on joku niinku lainityyli. Toivottavasti kukaan ei huomaa, että kotipolttoiset ovat tulilla jotain vastaan. Hienoa meni. Niistä kun tulis piirrettyjä silleen. No siis niistä on lapsille aamu. Juumilaaksohan periaatteessa niinku. Vittu kun niitä löydään nää YouTubesta. Kyllä kai Juumilaaksot löytyy. Ei löydy kaikkia. Esimerkiksi lemppari no siis, ja lemppari mutta muumiteivon iso muna puuttuu. Mut siis se on mut siis se
kaksi ensimmäistä vai kolme ensimmäistä jaksoa oli vaan aitoja, ja nehän sen jälkeen sitten ei ne samat tyypit ei tehnyt niitä loppuja. Että ne oli vaan niin sanotusti fania, että ne ekat kolme oli niitä kunnon kamaa. Hieno Doomilapsen tietämistä kyllä. No, on, kyllä, koska vanha fani, niin kyllä. Meillä teki ala-asteella joku niinku, se oli kolmosluokka ehkä, niin tällaisen Doomilaakso, missä ne eka ampu lintuja. Tehtiin tällaisella siirrä paperipaloja tekniikalla. Niinku että kuvaa sitten. Vähän niinku alkuperäisetkin muumit. No just näin. Niin sit siinä oli vaan yhtäkkiä nuuskamuumit, kun olisi sellainen sinko ja se räjäytti kaikki. Meikä muuten joskus silloin latas, käytiin ekaa kertaa YouTubea, niin latasin jostain netistä noita Doomilaaksoja niin, ja laitoin niitä YouTubea ja sitten Yle poisti. Niin. Olit siis niinku YouTuben varas jo ennen kuin se termi olisi keksitty. Juu. Kyllä mä löysin tässä nyt tuon muumipiekon iso muna. Se on kyllä kova päivä. Teurastus on yksi parhaista. No. Miten me taas ajauduttiin näihin juttuihin? Mietin vaan. Tää menee aina tähän, näitä on ihan järjestelmää. Mutta näistä päästään loistavalla aasisilalla kolikkopeleihin. Ei tässä kyllä ollut mitään aasisilalla. Ei todellakaan, ei siis sinne päinkään. Mutta puhutaan niistä kuitenkin lisää, kun se on tämän kerran pääaihe. Niin. Puumisimulaatio, noissa joka R-kioskissa löytyy. Kerro siitä lisää musiikkikappaleen jälkeen. Kas näin. No niin, ja sitten tämän jakson, joka on muuten numero 27, pääaiheeseen. Jotkut voi, jotka on jaksanut kuunnella noita edellisiä, eikä ole vaan niin hypettynyt täysin tästä ainoasta jaksosta, niin tietää, että tänään puhutaan League of Legendsista, eli ystävien kesken lolista. Sitten viimeisimpänä ehkä potentiaalinen voittajapalaute. Tää on mennä aika huikata tekstiä, just sitä mitä haettiinkin. Henri Huittinen, nimimerkki Demppa. Ootte homoja kaikki. Niin. Nyt se paljastu. Kyllä. Kuulostaa hyvältä. Siis tää on mun mielestä hyvä kehitysehdotus sille, että kuitenkin voitais niinku vaikka rupea niinku ei oltais homoja. Sitten tässä on niinku muutenkin sellaista niinku hyvää ideaa niinku tulevia jaksoja ajatellen, että kyllä tää, niin, tää on erittäin. Mutta ehkä Demppa vaan tarkoittaa sitä, että me olemme homo sapiensia, viisaat, älykkäitä ihmisiä. Sitähän Demppa varmasti. Greatest comeback ever. Kyllä. Tuossa on niinku 20 vuoden tauko, että on kultta juttua. Nyt sekin tuli. Kyllä. Kiitos sait, Demppa. Aha. You got served by Hemmo Heikkinen.